Suomi on koventanut maahan tulevien saapumissäännöt koronatilanteen takia. Tämä määräys koskee ihmisiä, jotka tulevat niin sanotuista riskimaista. Niihin kuuluu myös Venäjä. Kaikkia Venäjältä Suomeen matkustavia tullaan määräämään pakkokaranteeniin. Asiasta kertoi Suomen perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru. Ennen tätä määräystä karanteeni oli matkustajan omaehtoinen toimenpide, kun taas jatkossa tästä tulee viranomaispäätöksellä tartuntatautilain mukainen karanteeni. Karanteenin rikkojat tulevat syyllistymään tartuntatautilain mukaiseen terveyden suojelurikkomukseen. Nykyisen lainsäädännön mukaan rangaistus on enintään kolme kuukautta vankeutta tai sakkoa.